Moikka! Mulla ei ole tullut pitkä aikaa videota. Oho. Ja niin kun, tää on vaan tämmönen pieni lyhyt info, koska ei ole tullut pitkä aikaa videota, joten tää on ihan surkea petsi. Siinä on kissat rääpii täällä, siksi tää on huono videolaatu. Hei, lopettakaa! Joo, syy, miksi mulla ei ole pitkään aikaa videoita, on nyt mulla vaihtuu tämän niin kuin mun uusi kanava on, jos mä pystyn, niin LPS Vivian, niin käykää kattoo. Siellä on nyt videoita ja muuten, niin käykää kattoo. Moikka!